Kokkolan keskuskentällä taisto on tauonnut. Ykkösen kärkipeli, näin voidaan sanoa. Sarja 2 AC Oulu oli tänään täällä KPV:n vieraana keskuskentällä. Joukkueet taistelivat kovasti, maalitilanteita nähtiin, mutta maalit jäi tänään tekemättä. Ottelu siis päättyy keskuskentällä tänään maalein 0-0. Vierasjoukkueen pelaajista täällä pelijälkeisessä lehdistötilaisuudessa on pitkän komean uran ammattilaiskentillä tehnyt maajoukkueessa valtavasti pelejä Markus Heikkinen. Markus Heikkinen, ihan alkuun, minkälainen peli tämä sun näkemyksen mukaan tänään oli Kokkolassa? Pelihän olisi voinut periaatteessa päättyä ihan miten tahansa. KPV:llä oli hyvät mahdollisuudet ekalla jaksolla. Meillä ehkä enemmän sitten toisessa päässä painetta toisella jaksolla. Kruunaklaava, pystykiekko, siinä vaihtoehto. No mistä sitten johtuu, että tänään ei sitten palloa sinne häkkiin saatu kummassakaan päässä? No, saatiinhan ne pallot häkkiin, mutta linjamiehet oli vissiin hyvin hereillä. Tiukkaa vääntöä. KPV puolusti tosi hyvin ja kurialaisesti ja iski välillä vaarallisesti vastaan. Ja ihan niin timanttisille maalipaikoillehan me ei päästy. Että siitä krediitit KPV:lle. Varsin toinen jakso niin näytti olevan teidän hyvää hallintaa, mutta ne tuhannen taalan paikat tänään jäi ehkä vähän pois. Totta. On se vähän eri pelata kotona liukkaalla nurmella kuin täällä, missä pallo ei mene niin nopeasti eteenpäin. Vähän joutuu jokaista haltuottoa ja syöttöä ja sitten miettiä, niin se hidastaa sitten meidän peliä. Ja totta kai se on sitten tuommoiselle joukkueelle, kun KPV puolustaa erittäin tiivisti ja kurialaisesti, niin etuu ja tekevät sen hyvin. No Irakli Sirpiläisen kanssa tietysti tuttuun tapaan siellä sai sitten alakerrassa vääntää, minkälainen veijari toi Sirpi on. No en henkilökohtaisesti kysely hirveästi kuulumisia. Aika semmoinen jykevä karelimainen, jos muistat sen paineja. Muistan, on sen verran vanhat, muistan kyllä hyvin. Että saa siinä tarkkana olla. Mutta ihan suht hyvin saatiin pidettyä se kurissa, ei mitään sen kummempaa. No tämä kärki ykkösessä on tosi tasainen, nyt teillä 39 pinnaa, JJK:lla yksi peli vähemmän pelattuna, huomenna vääntävät Jaroa vastaan. Minkälainen tämä loppusyksy tulee olemaan, 4 peliä nyt jäljellä? No siis ei varmaan niin meidän joukkueesta kukaan toivo parempaa niin periaatteessa asetelmaa, että ollaan vielä mukana nousukahinoissa ja jokaisella pelillä on oikeasti niin merkitystä. Totta kai nyt pari tasuria ja sitä ennen tappio, niin vähän niin heikentää meidän kurssia, mutta joukkue kumminkin tietää, että meillä on potentiaalia nousuun asti, että se pitää vaan saada sitten kentällä toimimaan vähän paremmin kuin tänään. Hyvä, kiitos Markus. Otetaan sitten palloveikoista sitten luokkalla Ville seuraavaksi kommentoimaan. Ville, kotijoukkueen pelaajan näkökulmasta, minkälainen peli tänään oli? No joo, kyllä tuossa oli ottelukäsikirjoitus, oli aika lailla ennen peliä jo selvä, että mikä se tulee olemaan. Että vastassa oli mun silmin sarja paras joukkue. Pelaa niin kuin Suomen tasolla mun mielestä erittäin tasokasta futista. Että se tiedettiin, mitä vastaan tulee, ja mun mielestä niin kuin me aletaan näyttää joukkueelta. Että se on niinku semmoinen iso asia, mikä tässä, että okei, meidän peli ei se nyt vielä ole ihan huomissaan, mutta just niin kuin tuossa kollegakin sanoi, niin me ollaan tiiviitä. Että ei meitä vastaan varmasti ole helppoa pelata. Vieläkö nyt saadaan pikkuhiljaa tuota pallollistakin pelaamista niin kuin parempaa kuosiin, niin ihan hyvä tuosta tulee, että maalipaikkoihan meilläkin oli. Että en tiedä, molempiin suuntiin se olisi voinut kääntyä. Niin, kyllä teillä paikkoja oli ylärimaa siihen ottelun alkuun ja muutama muukin ihan hyvä paikka, että 3 pinnaakin tänään olisi ollut otettavissa. No joo, olisi ollut otettavissa, mutta tulos tulee aina. Sen saa mitä ansaitsee, että tulos ei koskaan valehtele. Mutta eikä tämä 0-0 ihan mikään valtava pettymys kuitenkaan ole, että paljon hyviä asioita ja kuitenkin tosi kova joukkue vastassa, joka taistelee jopa suorasta noususta, niin siihen nähden, niin 0-0 on ihan kohtuullisen hyvä tulos kuitenkin. No joo. Kyllä sitä niin kovasti voittoa näistä peleistä haluaa, että vaikeasta nyt on niin kuin olla hirveän tyytyväinen. Mutta pakko tähän on tyytyminen. No joo, tuon pelimiehen puhetta. No seuraava kamppailu onkin sitten aikamoinen helmi paikallisderby Jaroa vastaan ensi sunnuntaina täällä Kokkolassa. Se on aika huikea peli, että tässä varmaan tulee raskas viikko siinä mielessä, että kun mieli on jo sinne kentälle sitten Jaroa vastaan, mutta vielä pitää vähän treenata. Kyllä. Jamo sanoi, niin huomenna vedetään vuoden paras treeni
palauttava treeni ja siitä lähdetään sitten niin kuin seuraava treeniä kohti ja sitten sitä peliä kohti. Että kyllä me ollaan valmiita ja rovastaan ihan varmasti, ei epäilystäkään. Okei, kiitos Ville. Siirrytään sitten valmentajien pakeille. Vierasjoukkue AC Oulun Rauno Ojanen, myös sulta semmoinen analyysi tästä tämän illan pelistä. No aika hyvinhän tuossa tuli jo, mitä Mako ja Ville sanoi, että aavistuksen pettynyt on, mutta se pallollinen peli olisi pitänyt olla meillä parempaa, mutta se kenttä teki pikkusen hankalaa siitä, että se vähän hiasti semmoisia helppoja syöttöjäkin jouduttiin pikkusen kauemmin ottaa sitten haltuun ja muuta, mutta olisihan se tosiaan voinut kääntää toisenkin päin, mutta KPV puolustaa hyvin, mutta me myös puolustettiin niin kuin hyvin, että kyllä niin kuin siinäkin on niin kuin, että on parannettu ja varmaan joka jätkä niin kuin kentällä halusi voittaa ja pettyneitä on tuolla kopissa, että lopussa oli sitten se aika tiukka tilanne siinä meidän kulmapotkun jälkeen, että se jäi tietysti semmoinen vähän harmittaa siinä, mutta että nämä on niin tasaisia nämä joukkueet tässä sarjassa ja KPV vieraassa niin 0-0 ei ole mikään katastrofi, mutta on se selvä, että kyllä meidän pitää sitä voittajakin saada, että jossakin vaiheessa 3 pistettä niin tasapiste ei enää riitä sitten mihinkään, mutta meillä on 4 peliä jäljellä, kaikilla on iso panos vielä tai kaikissa peleissä molemmilla joukkueilla, niin kyllä tästä niin mukava syksy on tulossa, että ainahan syksyt on tosi mukavia, varsinkin marraskuut, mutta tämä on vielä niin kuin vielä 4 peliä saadaan tässä juhlia, niin kova peli tämä oli ja 0-0 on sitten tyytyminen. Okei, teillä on otteluohjelma semmoinen, että muun muassa TPS, JJK, näistä muista ihan kärkipään porukoista on teillä vielä vastassa, että sillä on semmoisia pelejä, joissa te pystytte ottamaan niinku eroa niihin pahempiin kilpailijoihin. No totta kai, jos me niinku voitetaan ne, että sitä ennen on tässä kaksi joukkuetta, Haka ja Eif, joka pelaa putoamista vastaan, niin niistä pitää saada sitten voitot ja toiset tappelee kynsihampain sarjapaikasta, niin kyllä siinä niinku joka peli niinku, ei tässä voi niinku yhtään ajatella, että on sitten Tepsiä vastaan. Et joka harjoitus täytyy niinku pystyä käyttää hyväksi, on se sitten palauttavaa tai mikä tahansa, mutta että niinku harjoitus kerrallaan, päivä kerrallaan ja katsotaan sitten, missä ollaan. Ollaan aina, kun seuraava peli on tulossa, että ei tässä oikeasti ajatus voi karata mihinkään, eikä varmaan karkaakaan kelle. Kiitoksia, ja sitten siirrytään vielä kotijoukkojen palloveikkojen valmentajan juttusiin. Jarmo Korhonen, muutaman vuoden tauon jälkeen täällä Kokkolan keskuskentällä sitten palloveikkojen valmentajana. Miltä se tuntui palata vanhalle kotistadionille taas tutussa vihreässä paidassa? On se mukavaa, ei sitä pääse mihinkään, ja mun mielestä oli niin kuin loistava, että AC Oulu oli heti vastassa, koska nämä pelit AC Oulua vastaan meillä on nämä aina tämmöisiä, missä on hyvä lataus ja hyvä tunne. Ja mun mielestä niin kuin pelihän oli niin kuin kohtuu räväkkä ja tapahtumia paljon. Ja mikä tärkeintä tietenkin sitten, niin kuin, kun meidän on ajateltava tätä meidän juttua tällä hetkellä, että sille, että me niin kuin ruvetaan pelaamaan yhdessä joukkueena ja pelataan joukkueelle, että se vaatii tietyt lainalaisuudet ja tänä päivänä mun mielestä niitä asioita oli näkyvillä aika paljon. Et tulos tulee meille sitten mun mielestä ansaitaan ja tänään se oli 1 piste ja ei sitä niinku, se on turha niinku jossitella ja itkeä mitään. Et tänään ei saatu kuin 1 piste ja seuraavan kerran yritetään sitten lisää. Ennen tätä peliä tuossa otteluennakossa, mikä oli tuossa muutama päivä sitten, niin lupasit, että joukkue jättää kentälle kaikkinsa. Tapahtuiko juuri näin, että siellä jokainen hikipisara vuodetettiin, mitä oli annettavissa? Kyllä minä aistin sellaisen tapahtuneen ja se tietenkin lämmittää. Ja jos me niin kuin saatiin tästä semmoinen signaali, mitä se tarkoittaa, kun me heittäydytään pelaamaan, niin se on niin kuin meille pitkässä juoksussa, niin se on hyvä juttu. No Jaro on vastassa ensi sunnuntaina kotiottelu. Voisi sanoa, että syksy semmoinen huipennus, tätä on paljon odotettu tässä niin kuin fanien toimesta, että saadaan paikallisvastustaja tänne. Miten valmistaudutaan sitten tässä viikon mittaan? Niin, ei voi mennä kuin harjoitus kerrallaan, että koittaa saada mahdollisimman hyviä harjoituksia, että pystytään niin sitä kautta tekemistä aina parantamaan. Ja lataushan tulee, se on selvä homma Jaro vastaan, ettei sitä tarvitse kaivaa mistään. Kiitoksia Jamo. Tässä oli tämänkertainen pelijälkeinen lehdistötilaisuus. En sunnuntaina siis paikallispeli. Jaro saapuu keskuskentälle vieraaksi. Ottelu alkaa kello 16. Tervetuloa silloin keskuskentälle jännittämään paikallispeliä.